No niin, huomenta kaikille ja tervetuloa tähän dialogisessioon, joka me ollaan Eevan kanssa valmisteltu. Sidonnaisuudet tässä. Ja me ollaan ajateltu tehdä tämä keiseinä sillä tavalla, että meillä on 3 keisiä, 45 minuuttia aikaa, aikamoinen haaste, koska yleensä vastaanotto on minimissään 30 minuuttia. Ja meidän ensimmäinen esimerkkitapaus tulee Somaliasta, Eeva. Sopivasti ajateltiin, että kun äsken oli Somalia aiheena, niin otetaan. Me ollaan nämä esimerkkitapaukset koottu niin, että nämä ei ole ihan todellisia tapauksia, tietysti ettei ole tunnistettavissa, mutta näitä samoja asioita nousee varmaan niin kuin vastaanotolla esille. Eli 27-vuotias nainen on lähdössä kansalaisjärjestön avustustehtäviin Somaliaan. Hän on muuttanut Suomeen 90-luvun alussa, eli on ollut sitten noin 3-4-vuotias silloin. Ja hän on saanut sitten neuvolassa ja koulussa kansallisen rokotusohjelman mukaiset rokotukset. Se, mitä nyt hoitajana ainakin ensin, todennäköisesti kuitenkin hän ensin tulee hoitajan vastaanotolle ja pitää kartoittaa erilaisia asioita ennen kuin lähdetään miettimään, että mitä pitää tehdä. Eli tietysti se, että pitää selvittää, että missä päin Somaliaa hän oleskelee, milloin hän on lähdössä ja kuinka pitkäksi aikaa, minkälaista työtä hän mahdollisesti menee tekemään sinne, onko hän perusterve vai onko hänellä jotain sairauksia, onko raskaana. Onko hän Suomeen tulon jälkeen matkustanut ulkomailla? Ja jos niin, sitten myöskin, että mitä rokotuksia hän mahdollisesti on niihin matkoihin liittyen saanut. Ja sitten tietysti rokotuksista yritetään etsiä dokumentteja tietenkin ja pyydetään häntä selvittämään myös, että missä hän on saanut rokotuksia ja niistä sitten, jos rokotuskortteja löytyy. Ja sitten tietysti myös voidaan tarkistaa, että onko sitten aikaisemmissa rokotuksissa tullut mitään haittavaikutuksia, vai onko hän saanut ne ihan normaalisti, eikä ole tullut mitään tämmöisiä vakavampia. Tietysti anafylaksiahan on äärimmäisen harvinainen, mutta tietysti sekin on syytä tarkistaa. Tai jokainen ihminen yleensä sitten kyllä muistaakin sen, että jos olisi tämmöinen anafylaksia, se on niin harvinainen rokotteiden yhteydessä. Ja tietysti jos olisi allerginen jollekin rokotteen aineosille, mutta yleensä niin kuin eilen tuli esille, niin hyvin harvoin se estää rokottamista. Ja sitten tietysti, kun tässä nyt täytyy miettiä aika monenlaisia rokotteita ja mahdollisesti malarianestolääkityksiä, niin sitten täytyy myös tarkistaa, että kuka mahdollisesti maksaa nämä rokotukset, että maksaako tämä avustusjärjestö, työnantaja vai pitääkö hänen itse maksaa ne. Ja sitten tietysti hänellä voi olla itsellä myös jonkinlainen näkemys, että mitä suojaa hän mahdollisesti kokee itse tarvitsevansa. No sitten tässä haastattelussa tulee esille, että ihan tarkka kohde ei ole vielä tiedossa, tietysti riippuu myös sen maan turvallisuustilanteesta, mutta todennäköisesti hän oleskelee sekä kaupungissa että maaseudulla, ja tarkoitus olisi lähteä kuukauden kuluttua kesäkuussa ja tehdä hoitotyötä lasten parissa semmoinen 2-3 kuukautta. Hän on ihan perusterve eikä ole raskaana, ja käy ilmi, että hän on Saudi-Arabiassa käynyt 6 vuotta sitten, jolloin hän on saanut ainakin meningokokkirokotuksen ja 2 hepatiitti A- ja B-rokotusta. Sitten tietysti pyydetään häntä vielä selvittämään, että milloin hän on viimeksi saanut polio- ja tetanusdifteria-rokotteet. Ja tietysti tämä turvallisuustilanne on syytä tarkistaa. Toki tämän järjestön kauttakin varmasti annetaan informaatiota. Ja sitten ulkoministeriön sivuilla on matkustustiedotteet, joita nyt yleensäkin kehotetaan matkailijoita tarkistamaan, että mitä siellä kerrotaan maan turvallisuustilanteesta. Ja aina kannattaa tehdä myös sinne ulkoministeriön sivuille tämmöinen matkustusilmoitus, ihan nettipohjainen matkustusilmoitus.fi. Ihan kaikki tekin, jotka vaikka omin päin matkustatte johonkin mihin tahansa, niin silloin pystytään suomalaiset tavoittamaan, jos siellä on semmoisia tilanteita, että heidät pitää saada kiinni. Ja sitten tietysti mennään sen matkailijan terveysoppaan maaluetteloon, jossa on pitkä lista erilaisia rokotuksia ja malaria-asioita, mutta me ei tässä tosiaan nyt käydä joka ikistä näitä läpi tämän ajan käytön vuoksi. Mutta tietysti se semmoiset asiat, mitä nyt ainakin pitää ottaa esille, ne on tämä keltakuume, eli siellä osassa maatahan esiintyy keltakuumetta. Ja sitten Somalia kuuluu myös maihin, jotka on tämän WHO:n erityissuosituslistalla tämän polion suhteen. Eli jos niin kuin vuoden sisällä ei ole saanut poliorokotusta, niin silloin, ja mennään noin pitkäksi aikaa, niin se poliorokotus täytyy antaa.
kyllä mä MPR-suojankin vielä tarkistaisin, että hän on varmasti saanut ne 2 MPR-rokotusta, vaikka tiedetään, että kansallisen rokotusohjelman mukaan ne on annettu, koska joskus, jos on muutettu paikkakunnalta toiselle tai koulusta toiselle, niin saattaa olla väliinputoja, jolloin on jäänyt esimerkiksi joku näistä rokotuksista antamatta. Ja sitten tietysti tämä malaria-asia, siellä sanotaan, että enimmäkseen pahalaatuista malaria esiintyy ympäri vuoden koko maassa. Ja tietysti hoitajana keskustelisin hänen kanssaan tietysti siitä, että miten hyttysiltä suojaudutaan ja ehkä alustavasti minkälaisia malaria-estolääkitysvaihtoehtoja on, mutta sitten mä ohjaisin hänet lääkärin vastaanotolle ja mitäs lääkäri seuraavaksi miettisi. No, tämä onkin, kiitos Eva. Kinkkinen kysymys siinä mielessä, että niin kuin kuultiin, niin Somaliahan ei ole ehkä turvallisin mahdollinen paikka, mutta että kun mietitään, että mihin hän menee, niin meillä on käytettävissä karttoja. Tässä on WHO:n ja UND:n tämmöinen security check-kartta, josta nähdään, että riippuen siitä, missä hän on, niin ehkä hänen suurin terveyshuolensa on turvallisuus, eikä suinkaan nämä erilaiset rokotuksella ehkäistävät taudit. Mutta hän on itse tosiaan päättänyt, että hän menee, ja sillä voidaan käydä läpi näitä asioita. Mutta se, että hän suomalaisena lähtee Somaliaan ja kertoo ulkoministeriölle, ei tarkoita sitä, että Suomi-äiti hakee hänet takaisin sieltä, jos jotain tapahtuu, että silloin ollaan kyllä ihan omilla ja työnantajan vakuutuksen varassa, että jos jotain tapahtuu, niin sitten hänen pitää se omin voimin maksaa työnantajan kanssa, ettei tule niin kuin siitä väärä käsitys. Mutta meillä on erilaisia muitakin työvälineitä nyt sitten hoitajana ja lääkärinä käytettävissä. Kartta on mun mielestä tosi tärkeä työväline. Ja Fit for Travel-kartat, joita britit ja skotit ylläpitää, niin ne on aika paljon yksi yhteen meidän suomalaisten matkailu- ja terveysoppaan karttojen kanssa. Ja siinä pystyy niin kuin ihmisen itsensä kanssa katsomaan, että mihin hän ajattelee, että hän on lähdössä, jolloin saadaan sitten sitä riskiä. No sä kysyit malariaa, ja tämä on malaria-kartta Fit for Travelista. Näette koko maan. On tosiaan high risk. Riippumatta siitä, minne menee, niin kyllä malaria-ehkäisy hänelle olisi hirveän hyvä olla. Ja ylipäänsä Afrikkahan on hyvin malariariskin, suuren malariariskin aluetta. Näette, että jos hän sen 2 kuukauden aikana ajattelee, että hän lomapäiviä viettää jossain Somalian ulkopuolella, niin myöskin niihin tarvitaan malariasuoja, että siihen täytyy varautua tuon 2-3 kuukauden aikana. Meillä on näitä eri preparaatteja Suomessa. Meflokiini, atovakoni, prokonieli ja doksisykliini. Ja tietysti se riippuu sit siitä, että taas kuka maksaa, minkälainen terveysprofiili hänellä itsellänsä on mihin sitten päädytään, niin hinnat vaihtelee. Nämä on vähittäismyyntihintoja tältä päivältä. Ehkä semmoinen helpoin vaihtoehto olisi meflokiini, jota otetaan kerran viikossa, mutta voi olla, että me päädytään johonkin muuhun ratkaisuun, että se on sitten sitä dialogia asiakkaan itsensä kanssa. Jos päädytään sitä atovakoni proguanilin, niin on 3 eri preparaattia ja riippuen sit siitä, että kuinka monta päivää tulee, niin halvin vaihtoehto itse asiassa on kirjoittaa 6 tabletin pakkauksia, että se syystä tai toisesta niin on käytännössä halvin. Mutta että näitä sitten hänen kanssaan käydään läpi ja jos hän itse joutuu maksamaan, niin silloin useimmiten päädytään doksisykliini, vaikkakin se laajakirjoisena antibioottina ei ole se paras mahdollinen vaihtoehto, mutta että siinä taas mietitään, että mitä ihminen itse on valmis maksamaan. Ja usein tämmöiset kansalaisjärjestöt, niin vaikka he on työnantajia, niin sitten kuitenkin heidän niin kuin työnantajan vastuu terveysasioissa niin on aika kapea ja se on hyvä hänen tarkistaa. No sitten toi keltakuume, niin kuin sä sanoit, niin keltakuume rokotetta suositellaan. Näette, tuolla Somalia on tämmöisellä verkotetulla kartalla. Tarkoittaa sitä, että se keltakuumeriski ei ole ihan suurin mahdollinen, että täällä läntisessä ja keskisessä Afrikassa keltakuumeriski on suurempi, mutta että hän tulee olemaan siellä pitkään, 2 kuukautta, ehkä pitempäänkin, niin ilman muuta hän sen tarvitsee. Ja sitten varsinkin, jos hän tulee matkustamaan maasta toiseen, niin näissä rajan ylityksissä sitä rokotuskorttia sitten kysytään, joka rokotuskortti on teille varmaankin tuttu. Tämä pitää kirjata, sen voi kirjata hoitaja tai lääkäri ja siihen voi laittaa joko
joko tämän 10 vuoden jakson tai sitten vaan sen päivämäärän, jolloin se tulee voimaan, eli 10 päivää siitä rokottamisesta, koska tällä hetkellä me eletään tämmöistä siirtymäaikaa. Maailman terveysjärjestö on sitä mieltä, että yksi keltakuumeen rokotusannos antaa elinikäisen suojan ja että tämmöinen vaatimus ja suositus astuu voimaan virallisesti heinäkuussa 2016. Kukin maa tarkastelee sitä omasta näkökulmastaan, että suikaan kaikki maathan ei ole tätä vielä hyväksyneet, että se täytyy sitten maaluettelosta tarkistaa, että mikä on tämän maan vaatimus, että tarvitaanko 10 vuoden välein tehosteita vai mennäänkö sillä yhdellä annoksella. Ja tässä on tämmöisiä käytännön kysymyksiä tullut juuri tähän liittyen, että nythän jotkut maat on ilmoittanut tosiaan WHOlle, että se suoja, että se elinikäinen suoja, jos kerran on saanut rokotuksen, niin riittää, ja se on mainittu erikseen siellä. Mut sitten, ja jotkut maat on ilmoittanut sen 10 vuotta, mutta jotkut ei ole ilmoittanut mitään. Eli sitten taas, jos maa vaatii kuitenkin sen todistuksen eikä ole ilmoittanut mitään, niin niin kauan kun jotain muuta tulee sinne mainintaan, niin silloin varmaan on syytä se laittaa se rokotus. Kyllä, 10 vuoden välein. Näin on. Ja varmaan sitten 10 vuoden kuluttua jo luulisi, että kaikki maat on mukana tässä. Näin me toivomme, ellei tiede näytä toista, että just viime viikolla tuli ulos juttu, joka sanoi, että ei se välttämättä olekaan ihan okei, nyt näin. No mutta onneksi vähän aikaa tässä sitten joo, odotella. Mutta se on elävä heikennetty rokote, että meillä on kaikki syy olettaa, että vastaineet säilyy jopa 60 vuotta. Mutta aika näyttää. No sitten polion suhteen, niin kuin sä sanoit, niin Somalia kuuluu näihin alueisiin, joissa on poliota todettu. Sinne matkailijan terveysoppaaseen liitteeseen 8 me ollaan luotu tämmöinen lista, jota Eeva pitää ajantasalla, että aina kun tulee jotain uutta poliorintamalta, niin sitten se tulee tänne. Huomaatte, että sieltä esimerkiksi nyt maaliskuussa niin listalta on otettu pois Etiopia, Mali ja Syyria, joissa poliotilanne tällä hetkellä on hyvä, mutta nämä kaikki muut maat, niin niissä on just tämä, että jos meet yli 4 viikoksi, niin sitten ei saisi olla mennyt yli vuotta siitä edellisestä polioannoksesta. Ja hänen kohdallahan tämä oli just nyt tarkistettava asia. Ja jos sulla olisi kaikki rekordit kunnossa, niin sä löytäisit sen teidän potilastietojärjestelmästä, että koska hänelle on annettu se rokote, jos teillä on rakenteinen sairaskertomus, mutta jos ei ole, niin silloinhan sä tietysti joudut soittamaan tai asiakas joutuu soittamaan äidille ja kysyä, miten asia oli. Usein äidit tietää parhaiten. Näitä tarkempia maakohtaisia tietoja löytyy sitten myöskin tämmöiseltä kansainväliseltä sivustolta polioeradication.org, josta voi katsoa sitten ihan kertyneitä tapauksia. Toikin on minusta ihan hyvä työväline, jos detaljeja halutaan tarkistaa. No sitten sä kysyit multa, tarvitseeko se sitä meningokokkirokotusta? Niin, ainakin kysyisin, jos en muistanut, kysyinkö äsken. Mutta tietysti sen takia kysyisin, kun siellä maalista se ei kuitenkaan sitä mainita. Niin. Ja sitten myöskään tuossa kartassa se Somalia näyttää kuitenkin semmoiselta, että siellä ikään kuin se ei olisi tällaista epidemiavaaran aluetta. Niin, ja sitten hän kuitenkin menee työskentelemään mahdollisesti lasten pariin. Joo, ja me tiedetään, että tässähän on liikennettä edes takaisin rajojen välitse, että vaikka tämä nyt on näin, että se ei ole korkean riskin maata, kuten on nämä naapurimaat tai kuten tämän vyöhykkeen sisällä oleva alueen kaikista korkeimman riskin aluetta, niin silti se riski, siellä on riski, että jos sä olet poliklinikkatöissä tai hoidat infektoituneita ihmisiä, niin mä miettisin sitä, että jos tämä on työmatka, jos hän on päivittäisessä riskissä infektiopoliklinikalla tai poliklinikalla ja lasten kanssa tekemisissä, niin kyllä mä hyvin voimakkaasti suosittelisin, että jos vaan budjetti antaa myöden, niin otetaan se rokote. Hänhän oli saanut sen silloin, kun hän meni Saudi-Arabian hajiin, mutta se oli polysakkaridirokote, joka antaa suojaa noin 5 vuodeksi. Siihen suojaan hän ei voi enää nojata, että tässä tapauksessa tulisi sitten joku näistä uusista konjugaattirokotteista kyseeseen. Mutta siitä Topi tulee kertomaan teille lisää. Kysymys oli, että miksi en antaisi sitä. Siis sehän on hyvä turvallinen rokote, joka antaa hyvin suojaa ja sen vuoksi minusta niin se olisi ihan järkevä hänelle. Et en löydä muuta kuin rahasyytä, miksi se jäisi sitten antamatta. No sitten on tämä, me tiedetään, että Somalia on hyvin tubiherkkää aluetta ja siitä Hanna tulee puhumaan myöhemmin. Niin kuin näette, niin riski on täällä huomattava 100
200-300 per 100 000 populaatiota. Hän on saanut pienenä BCG-rokotuksen, mutta meillä Suomessahan ei ole tapana antaa BCG-tehosteita ja uutta tubirokotetta ei ole. Että meillä ei ole hirveästi välineitä muuta kuin että hygienia ja sitten kun tulee takaisin, niin voi miettiä, että tarvitseeko hän jonkinlaista tsekkiä, mutta että siitä voisit Hannalta kysyä iltapäivällä. Et se on varmaan tosi tärkeää, että jos hän niin kuin palaa hoitotyöhön täällä kotimaassa, niin se tuberkuloosialtistus otettu huomioon ja mahdollisesti sitten poissuljettu tämä, jos hän olisi siellä sitten saanut tartunnan. Joo. No sitten tämä tosiaan, että mitä kaikki maksaa. Kansallisen rokotusohjelman rokotteet, jos ollaan terveysasemalla, niin nehän on valtion piikkiin meneviä jäykkäkuoristus, kurkkumätä, polio ja influenssa. Mutta sitten nämä muut, niin mähän kirjoittaisin hänelle reseptin, hän kävisi hakemassa nämä rokotteet apteekista, tulisi sitten takaisin pistettäväksi. Tai jos ollaan kiiretilanteessa, niin silloin ehkä sä vaan suoraan sanoisit, että mene sinne privaattiin. Ja silloin privaatissahan näitä rokotteita on yleensä jääkaapissa, mutta sitten siihen tulee privaattitaksat päälle. Ja silloin yhtäkkiä niin se maksaa aika paljon. Ja sitten tästä hepatiitteista nyt ajatellaan, työnantaja ehkä voisi ajatella, että korvaisi tämän hepatiitti B-rokotuksen. En tiedä sitten, että kannattaisi ehkä neuvotella, kun hän oli saanut 2 hepatiitti A ja B-rokotusta silloin 6 vuotta sitten, että annetaanko hänelle nyt sitten kuitenkin se A-kin tässä, että siinä ei varmaan hirveän merkittävää hintaeroa, että hän saisi niin kuin sen yhdistelmärokotteen tai no ei, tuosta listastahan sen näkee, että tässä on hepatiitti B-annoshinta ja tässä on sitten yhdistelmärokotteiden annoshinta ja hän oli 2 suojan saanut, elimistöhän ei unohda sitä suojaa, immunologinen muisti on siellä. Ja minusta olisi järkevää, että annettaisiin se 3. annos yhdistelmärokotteena, mutta taas työnantajalla saattaa olla jotain omia rajauksia siihen, että sanotaan, että hepatiitti B-suoja annetaan, mutta että AB-suojaa se rokote ei siihen sitoumukseen kuulu. Et nämä on taas tapauskohtaisia ja täytyy ymmärtää, että minkälainen sopimus sitten on työterveyshuollon kanssa. Sitten mä kysyisin sulta vielä tästä hepatiitti B:stä nyt, että kun hän nyt sitten saa sen joko yhdistelmärokotteena tai sitten erikseen, niin ja hän menee tämmöisen hoitotyöhön, että pitääkö niitä vastaaneita nyt sitten tutkia ja jos niin, missä vaiheessa? No jos hän menee semmoiseen työhön, että hän todella tekee operatiivista duunia ja joutuu ihan jatkuvasti verialtistukseen, niin sitten se voisi olla ihan järkevää. Mutta että jos ei ole tämmöistä operatiivista vastuuta, niin en kyllä lähtisi tässä yhteydessä sitä tekemään. Mutta tässäkin ehkä mielipiteet vaihtelee. Mut siinä jo käytännön kysymyksen useasti tulee, että ne hepatiitti B-vastet, jos niitä nyt jossain tilanteessa tutkitaan, niin useasti ne on tutkittu vähän liian myöhään, että sitten on kulunut jo vuosia siitä rokottamisesta ja ne vastaineet on saattanut laskea, mutta se ei enää varmaan kerro siitä suojasta sitten. Mikä se ei kerro kaikkea siitä suojasta, koska me tiedetään, että siellä on solusitoista suojaa, joka ei sitten vasta-aineresponssissa näy. Joo, no, mutta aika rientää. Mä luulen, että meidän on pakko ottaa seuraava asiakas, joka sulla oli siinä. Mikolla on kysymys, Mikko. Mikon kysymys on se, että vasta-ainetutkimus maksaa enemmän kuin itse suoja, ja näin todella on. Mutta siitähän seuraa se, että jos sulla on hyvin alhaiset vasta-aineet, ja sä ajattelet, että se on hyporesponderi, niin silloinhan se tarvitsee sarjan uudestaan 3 annosta, jonka jälkeen sä taas tarkistat vasta-aineet. Että se ei ole ehkä ihan niin yksioikoinen asia. Mutta musta siinä on kysymys, että kuinka suuri se riski on, ja mitä on sitouduttu maksamaan. Täältä kysymys alueella. Joo, Rovaniemeltä kysytään, että eikö voi olettaa somalitaustaisen henkilön sairastaneen hepatiittiaan ja näin ollen hepatiitti A-rokotus olisi turha? Näin hyvin voi olla, että jos hän on lähtenyt 3-vuotiaana maasta, niin että hän on kohdannut sen hepatiitti A:n jo silloin. Se on mahdollista, mutta että kaikillahan näin ei ole. Oliko sulla? Ei ole tähän. Joo. Mutta nämä on hyviä kysymyksiä. Samaten se MPR, että jos sä oot 3-vuotiaaksi asti asunut Somaliassa, niin on mahdollista, että sä oot siellä sairastanut sen jo, ja siitä ei tiedetä. Mutta jos halutaan varman päälle, niin sitten annetaan lisäannos. No mennään sitten, sulla oli seuraava asiakas. Joo, hän on lähdössä Nigeriaan. Tässä on äiti ja lapsi lähdössä Nigeriaan sukuloimaan, että äidin isä on huonossa kunnossa ja äiti haluaa nyt vielä lähteä tämän 10 kuukauden ikäisen lapsen kanssa tapaamaan isää, tai että isäkin näkisi tämän lapsen lapsensa.
Ja heidän on tarkoitus olla siellä noin kuukausi, lähteä toukokuussa. He oleskelevat sekä kaupungissa että maaseudulla, tapaavat sitten muitakin sukulaisia. Äiti on raskaana, hänellä on raskausviikkoja nyt tällä hetkellä vastaanotolla tullessa 10. Hän on tullut Suomeen 10 vuotta sitten ja hänellä on tämä hepatiitti B-kantajuus tutkittu neuvolassa. Hän ei ole kantaja. Hän on saanut jotain poliorokotuksia lapsuusiässä, mutta ei ole mitään dokumenttia näistä rokotuksista. Suomessa hänelle on annettu sit 2 vuotta sitten tetanusdifteria ja poliorokotukset 2 kertaa. Lapsi on syntynyt Suomessa ja hän on saanut BCG-rokotuksen vastasyntyneenä synnytyssairaalassa ja sitten myös iänmukaiset neuvolarokotukset. No nyt kun me katsotaan taas, mitä Nigerian kohdalla siellä matkailijan terveysoppaan maaluettelossa sanotaan, niin siellä suositellaan keltakuumetta kaikille, koska maassa esiintyy tautia joka puolella. Sitten on pitkä lista taas erilaisia rokotuksia, joihin tässä sitten kaikkiin ei taas edelleenkään mennä. Ja sitten myöskin siellä on tätä enimmäkseen pahanlaatuista malariaa. Ja nyt jos lähdetään miettimään, että mitä lisätietoja oikeastaan niin kuin tarvitsisi tai mitä täytyy lähteä miettimään, niin nyt sitten tietysti pitäisi tarkistaa, voitaisiin ottaa vaikka se seuraava slaidi, että yleensähän me sanotaan, että jos raskaana olevan ei ole välttämätöntä matkustaa tämmöiselle keltakuume- ja malaria-alueille tai myöskään pienten lasten kanssa, niin toki se on se ensisijainen suositus, mutta tässä tapauksessa nyt äiti on kuitenkin päättänyt lähteä, eli silloin meidän täytyy miettiä, että mitkä nyt ainakin on tärkeitä asioita ottaa huomioon. No niin kuin Hanna jo äsken tässä sanoi, niin varmaan tässäkin tämän äidin kohdalla samalla kuin siellä Somalian lähtevällä matkailijalla, niin on todennäköisesti tämä MPR-suoja kuitenkin ainakin tuhkarokko sairastettu, kun hän on 20 vuotta siellä asunut ja todennäköisesti myös hepatiitti A on sairastettu, eli hän ei varmaan välttämättä hepatiitti A-rokotusta ainakaan tarvitsisi. Difteria, polio ja keltakuumen rokotukset hän tarvitsisi ainakin, mitä tuossa niin kuin suositellaan. Sitten täytyy pohtia, että se yleinen kysymys, mitä rokotuksia nyt sitten raskauden aikana voi antaa, ja kun tämä raskaus on vielä tässä vaiheessa, tämä on aika ensimmäisellä trimesterillä tässä vastaanottotilanteessa. Ja sitten tietysti yksi, mikä ainakin hoitajana kannattaa jo ottaa esille, ja toki myös lääkäri vastaanotolla, että nämä vakuutusehdot raskauden aikana. Että tietysti kun matkustajavakuutusta kaikille suositellaan, niin sitten tulee yllätyksiä, että kun jos se raskaus esimerkiksi keskeytyy matkalla, niin välttämättä vakuutukset ei sitten korvaakaan kaikkea. Se voi tulla myös monille yllätyksenä. Ja samoin sitten tämä malarialta suojautuminen sekä äidin että lapsen kohdalla pitää miettiä. Lisäksi tämän lapsen kohdalla pitää miettiä sitä rokotusohjelman aikaistusta. Hän on nyt 10 kuukauden ikäinen, niin mä antaisin hänelle kyllä ne 1-vuotisrokotukset aikaisemmin. Joo, ihan oikein. Ja sitten tietysti hänen kohdallaan tuo keltakuumerokotus ja MPR-asiakin pitää miettiä, että MPR-hän myös, jos se aikaistetaan, jos hän saa sen 11 kuukauden ikäisenä, silloin me tulkitaan, että se on se jo normaali, että ei tarvitse ylimääräisiä annoksia jatkossa, mutta jos annetaan alle 11 kuukauden ikäisenä, sitten tarvitaan. Ja sitten seuraava kysymys, että keltakuumerokotus ja MPR, kun on 2 elävää heikennettyä virusrokotetta, niin ne pitää hänelle antaa sitten joko samalla kertaa, tai sitten niiden keskenään pitää olla 4 viikkoa, mutta sitten taas näitä muita rokotuksia voi antaa miten vaan niihin nähden. Ja sitten, kuten eilen tuli Tuija Leinon esityksessä esille, että Nigeria on hepatiitti B:n suhteen kuitenkin korkean riskin aluetta, niin varmaan lähtisin tälle lapselle kyllä hepatiitti B-rokotusta tarjoamaan, että jos äiti olisi ollut hepatiitti B:n kantaja, niin varmaan tämä lapsi olisi saanut sen silloin jo synnytyslaitoksella, mutta tässä tapauksessa hän ei sitä sitten ole saanut. Ja sitten tuo meningokokkirokotusasia, taas se meningokokki, tämä nyt on sitä meningiittivyöhykettä niin sanotusti, niin sitten se kysymys, meillähän ei nyt ole meningokkirokotetta virallisesti alle 1-vuotiaille, niin mä kysyisin sitten Hannalta, joka on taas meningokkiasiantuntija, että miten sitten tämän lapsen kanssa, mitä sä tekisit sen meningokin suhteen, niin myöskin mitä malariaestolääkityksiä heille tarjotaan. Ja sulla on kysymys. Niin, että nyt mä ohjaan lääkärin vastaanotolle ja Hanna ratkaisee hetkessä tämän. Ja lääkärille ei ole aikoja, ja ne lähtee kuukauden kuluttua. Niin, näin on. Joo. Nämä on haastavia tilanteita ja usein nämä tämmöiset sukulaislähtemiset on nopeita, että jos joku on just
kuollut ja täytyy mennä hautajaisiin tai sitten, että on kuolemassa ja on kiire, niin silloin katsotaan, että mitkä on ne riskit ja mietitään, mitä ehditään tässä ajassa tekemään. Mm. Ja sitten taas tulee se kysymys, koska valtaosa näistä rokotteista ja suojista niin ei ole Kela-korvausten piirissä eikä valtio maksa, että onko sillä äidillä edes varaa maksaa näitä juttuja itsellensä ja lapsellensa. Ja usein se tilanne on niin, että me todetaan, okei, että hän menee Abujaan ja sen jälkeen hän menee tänne maaseudulle ja ne on korkean riskin alueita, mietitään kartan kanssa, että mitä hän haluaisi ja ajattelisi. Ja usein hän itse ajattelee, että hän tarvitsee sen malariasuojan, koska hän on nähnyt niin paljon malariatapauksia, että se on tuttu asia. Mutta nämä monet muut asiat on sitten vähän niin kuin epäselviä, että mikä on meningiitti, että mitä se tarkoittaa. Se ei ollenkaan niin selvä, se riskikäsitys ei ole selvä. Mutta malariasuojan kanssa yleensä ei tarvitse neuvotella kauheasti, vaan että mennään korkean riskin alueelle ja otetaan sitten se lääke, mikä äidille, kun hän on raskaana, niin se on meflokiini. Ja lapselle useimmiten meflokiini on myöskin helpoin, että se on vain kerran viikossa. Ei tarvitse tapella joka päivä pahanmakuisen lääkkeen kanssa, vaan kerran viikossa ja riittää 1/4 tablettia. Ja se ei sitten tule kauhean hintavaksikaan. No sitten MPR-rokotuksesta sä sanoit, että tosiaan rokotuskattavuus ei välttämättä ole paras mahdollinen Nigeriassa ja tuhkarokkoriski on olemassa, niin hänelle annettaisiin toi MPR-rokote ylimääräisenä annoksena ja sitten kun tulevat takaisin, niin sanotaan, että sitten kannattaisi jatkaa, että ehkä noin 1,5 vuoden iässä ja sitten 6 vuoden iässä, että hän saisi sitten kaiken kaikkiaan 3 annosta. Mutta tässä yhteydessä, kun me annetaan elävä heikennetty hänelle nyt 10 kuukauden iässä, niin sitten annetaan samalla kertaa se keltakuume, että vaiheistetaan sitten se neuvolakäynti sillä tavalla, että he on ehtineet käydä hakemassa sen keltakuumen rokotteen ja toivotaan, että apteekissa sitä on saatavilla. Rokotteista on ollut pulaa keltakuumen rokote mukaan lukien. No meningokokin osalta taas mennään alueelle, joka tosiaan kuuluu tonne korkean riskin vyöhykkeeseen. Ja meillähän on tämän ikäiselle lapselle tilanne, että mikään näistä olemassa olevista rokotteista ei ole rekisteröity niin pienelle lapselle. Ja silloin, jos lääkäri tämmöistä lähtee kirjoittamaan reseptillä, niin sit siihen pitää laittaa se SIK, että on tietoinen siitä, että lapsi ei täytä tätä ikää. Mutta hyvin voisi nyt sitten ajatella, että se on 10-kuukautinen, se tulee ehkä 10+ kuukautisena hakemaan sitä rokotetta, niin voitaisiin antaa tämä Nimenrix-niminen preparaatti, josta suositus on 1 vuotta täyttäneelle ja 1 annoksella hän saisi suojan noin 5 vuodeksi, paitsi ehkä sitä meningokokkia kohtaan, johon se suoja on ollut vähän lyhkäsempi kestoltaan. Mutta silloin tehdään niin sanotusti off-label, että tähän ei valmisteyhteenveto anna myöden, mutta lääkäri voi itse päättää yhdessä asiakkaan kanssa. Ja sitten taas tämä kysymys siitä, että mitä kaikki nyt sitten maksaa, että äidin kanssa käydään tietysti sitten läpi se, että annetaanko lapselle ja hänelle keltakuumetta hänen kohdallaan, niin jos Nigeriassa on keltakuumeepidemia päällä, niin ilman muuta elävä heikennetty rokote minusta olisi äidillekin aiheellinen, vaikka raskaus on 10 viikolla, mutta että Nigerian keltakuumetilanne tällä hetkellä on hyvä. Hän ei maahan tullessaan sitä välttämättä tarvitse, rajaviranomaiset ei sitä välttämättä kysy, mutta että jos hän ylittää sitten rajan toiseen maahan, niin siellä sitten kysytään. Että tämä on sitä mietintää, että onko riski suurempi kuin rokottaa, kuin jättää rokottamatta. Me tiedetään epidemiatilanteessa, että raskaana olevia missä vaiheessa tahansa on rokotettu ilman, että epämuodostumia on lisääntynyt. Eli se kuuluisi minusta hänen suosituslistalleen ja lapselle sitten suositus olisi se hepatiitti B. Sitten kysymys on se, että pitäisikö mennä yhdistelmärokotteeseen, ja sitähän ei alle 1-vuotiaalle suositella. Mutta taas lääkärillä on mahdollisuus tehdä SIK-labelillä tämä, mutta että se on nyt taas asia, mitä sitten keskustellaan. Mutta että jos äidillä on mahdollista, niin aloitettaisiin se hepatiitti B-sarja ehti saamaan 2 annosta tässä ehkä just, jolla sitten olisi suojassa. Sitten sen verran kommentti, että voihan se olla, että äiti on ehkä joskus sen keltakuumerokotuksen saanutkin. Että on sitä aina joskus myös, että muistelee, että on ehkä saanut, mutta sitten sitä korttia ei löydy mistään. Ja sitten taas jos mentäisiin semmoiseen maahan, jotka vaatii niin kuin kaikilta sen rokotustodistuksen, että tämä nyt ei kuulu siihen kategoriaan, mutta sellaisiakin maita on,
niin sitten pitäisi miettiä, että mitä sitten tehdään, kirjoitetaanko uusi kortti vai annetaanko rokotus ja kortti. No siis, jotta uuden kortin kirjoittaisi, niin siinä pitäisi olla joku dokumentti siitä, että mitä rokotetta on annettu, että ilman sitä niin en lähtisi kyllä kirjoittamaan. No, näin on. Se on ihan tosiaan hyvä käytäntö tietenkin. Tuossa oli noita muita rokotteita, mitä nyt ei Somaliaan mennessä keskusteltu, eikä tässäkään hirveästi tullut esille, koleraa ja lavantautia. Nämä mä yleensä kyllä asiakkaan kanssa käyn läpi, että mitä hän itse ajattelee. Ja varsinkin kun ollaan sukuloimassa ja syödään kaikenlaisissa olosuhteissa, niin näitäkin voi sitten miettiä myös raskaana olevalle. Mutta sitten meillä ei lapsille taas ole, tonikäiselle lapsillehan meillä ei virallisesti ole mitään lavantautirokotetta. Ei ole, niin. Ei. Vivotif, joka on nieltävä kapseli, niin ei sitä pysty yleensä alle 4-vuotias nielemään, se on vaikeaa. Ja sitten lavantautirokote Tyferix, niin sehän on polysakkariidirokote, eli se ei herätä immuniteettia kuin vasta 2 vuoden jälkeen. Eli tämän lapsen kohdalla taas pitää korostaa ruoka ja muuta hygieniaa sitten. No sitten meillä olisi tähän Nigeriaan lähtevälle niin jotain akuutteja kysymyksiä ennen kuin mennään sitten Taimaaseen. Okei. Matkallahan voi käydä niin, että se isä tai kuka siellä nyt oli sairaana kuolee ja matka venyy ja venyy ja venyy. Niin kuinka kauan esimerkiksi malaria estolääkitystä voi syödä, jos sanotaan, että on vaikka 1,5 vuotta siellä matkalla? Niin kuin länsi-afrikkalaisista se ei ole mikään niin kuin hautajaisjärjestelyiden ja muiden suhteen niin kuin minkäännäköinen aika. Niitä syödään kuukausia, vuosia, jos ollaan korkean riskin alueella. Joo. Monethan jättää syömättä. Monet jättää syömättä sen vuoksi, että ei halua haittoja tai sitten siitä syystä, että ajattelee, että nyt on matala riskin kausi tai rahat loppuu kesken tai jotain muuta vastaavaa. Näin se valitettavasti on. Ja tietysti monet ekspatitkin, eli suomalaiset, jotka menee työtehtäviin korkean riskin alueelle, niin tekee sen niin, että hoitavat hyönteissuojan, tarkoittaa karkotetta ja vaatetusta ja sitten pitävät mukanansa atovakoni proguaniilista tämmöisen itsehoitopakkauksen, jolloin 4 tablettia 3 päivän ajan, niin sillä hoitavat sitten, kun tulee malarian oireita. Näitä eri vaihtoehtoja on, mutta ne täytyy keskustella hyvin, että onko sillä ihmisellä kyky tajuta, että nythän sairastaakin malaria, että nyt se pitäisi se itsehoitolääke ottaa. Kyllä niin kuin fakta on se, että kuitenkin meidän niin kuin Suomessa todetuista malariatapauksista niin kuin yli puolet on juuri maahanmuuttajilla, että he ei ole sitä estolääkitystä esimerkiksi käyttäneet. Ja usein syynähän on se, että lähdetään niin nopeasti, ei ajatella sitä malariariskiä, ei ajatella sitä, kun ollaan yli vuosi asuttu Suomessa, niin se vastustuskyky malariaan, niin se on mennyt. Että tavallaan heitä täytyy katsoa ihan samalla tavalla kuin rivivalkosuomalaista. Olen vastaanottokeskuksesta, terveydenhoitaja, ja siellä on säilönotoyksikkö myös. Ja ihmiset tuodaan ympäri maasta, niin varsinkin aika paljon nigerialaisia on tuotu. Tuonne säilönotoyksikkö on vähän nopeasti käännytetty pois sitten sieltä, ja ei ole ehditty mitään niin katsoa niitä suojaa. Lapset ja myös koko perhe on käännytetty pois, ja ne on vaatinut sitä, äiti on huolestunut sitä, että ne on aika paljon malariaa esiintyy siinä alueella, mihin heitä käännytetään. Mutta ei sitä, vaikka lapset ovat saaneet tänne, kun ne on asunut jonkun aika Suomessa, rokotukset normaalisti tämän ohjelman mukaan. Ja sitten ne on huolestuneita sitä, että mitä sitten, kun ei kukaan maksanut niitä ja sitten ei ole päässyt itse, sitten kun se on semmoinen suljettu osasto. Että vaan poliisi haki ja käännytti niitä pois, mutta niillä ei ole tehty mitään. Pitäisikö jatkossa miettiä meidän sanonhuoltohenkilökuntaa, että pitäisikö sanoa niille viranomaisille, että nehän pitää hoitaa ensin kuntoon rokotukset ennen kuin perhe käännytetään. Ikään kuin, jos ei hoiteta, niin ikään kuin heitellä pano tavallaan, että pitäisi miettiä niiden lapsen terveyttä ainakin, että nehän sanottu vaan niille vanhemmille, että hankikaa sitten siellä Nigeriassa, kun te menette. Mutta nehän ne vaita sitä, että siellä ei oikein saa niitä, ne maksaa ja sitten tavallaan terveydenhuolto
järjestelmä ei niin kuin sillä, että ei, niin kuin, ne usko, että ne ei saa mitään, kun ne menee siellä, koska ne on järjestelmästä pois, koska ne on asunut jonkun aikaa Suomessa 3-4 vuotta. Mutta ne on valitanut sitä hakemuksesta, ja ne on mennyt aika. Ja, mutta tätä ei hoideta nykyään. Perhe vaan kännytetään pois ja aikuisia ja ihan lapsia. Joo. Ja, mä kuulen, mitä sä sanot, mutta mä muistutan sitä, että tässä turvapaikanhakijat ja suomalaiset on hyvin samanlaisessa, tai Suomessa asuvat on hyvin samanlaisessa asemassa, että ei meilläkään Kela-korvaus koskaan koske tota ennaltaehkäisevää profylaksia. Eli suomalaiset tai Suomessa asuvat joutuvat itse korvaamaan malaria-estolääkityksen ja maksamaan itse nämä matkailijan rokotteet, paitsi mitä tässä listassa on, nämä, jotka kuuluu kansalliseen ohjelmaan, jäykkäkoristus, kurkkumätä, polio niin, ja MPR, siis nämä kuka tahansa saa valtion piikkiin, mutta kaikki muu on joko jo oman piikkiin tai työnantajan piikkiin, että tässä mielessä niin meillä on tietty eriarvoisuus suhteessa hoitoihin ja suhteessa ennaltaehkäisyyn. Et siinä mielessä turvapaikanhakijat ei tee tässä poikkeusta, mutta olen samaa mieltä sun kanssa, että on hyvä keskustella siitä, että mitä suojia kukin tarvitsee. Tässä nimenomaisessa Nigeria-tapauksessa, missä perhe yleensä maksaa kaiken, niin silloin päädytään siihen, että äiti päättää, okei, että otetaan malariasuojat ja otetaan sille lapselle se meningokokkirokotus ja keltakummen rokotus ja kaikki muu on semmoista ekstraa, että hänelle ei ole siihen enää varaa, koska hänen pitää maksaa ne lentoliput kahdelle ihmiselle ja sitten keskustellaan hänen kanssaan siitä, että onko hänellä se vakuutus, koska jos raskaus menee kesken siellä paikan päällä, niin sitten hänellä olisi ehkä hyvä olla myöskin syntymättömän lapsen vakuutus, jos oltaisiin raskaudessa vähän myöhemmin, jos tulisi niin kuin keskenmeno ja tehohoitoa ja semmoista, koska tavallinen matkavakuutus ei tällaisia korvaa. Eli yhtäkkiä taas, tuntuu innoittavalta puhua koko ajan rahasta, mutta et fakta on matkailun suhteen se, että ennaltaehkäisy on tosi kallista ja perheet sitten priorisoi sitä, että mikä heille tässä tilanteessa on tärkeintä. Mutta mennään aika rientää. Meillä on vielä yksi perhe, joka haluaa lähteä Taimaaseen. Ja Eeva, sulla oli haastattelut tästäkin. Joo, eli lähdetään äidin sukulaisten luokse sinne Taimaan ja Kambodžan raja-alueille. Äiti on siellä syntynyt ja tullut sitten aikuisena tänne Suomeen. Isä on suomalaissyntynen ja isä on saanut rokotukseen 4 vuotta sitten ennen edellistä Taimaan matkaa. Ja hänen rokotustietojaan selvitetään, mutta nyt me ei käsitellä niitä tässä, koska meillä on tämä rajallinen aika käytettävissä. Eli keskitytään äitiin ja näihin lapsiin. Eli äiti on saanut Suomessa 3 tetanus-difteria-rokotusta, 3 poliorokotusta ja 1 MPR-rokotuksen. Muista rokotuksista ei ole tietoa. 3-vuotias lapsi on syntynyt Suomessa. Hän ei ole aikaisemmin käynyt Taimaassa. Hän on saanut iänmukaiset rokotukset neuvolassa, mutta BCG-rokotuksesta ei löydy merkintää. BCG-rokotuksesta meillä on seuraavassa esityksessä Tea Nieminen puhuu, että me ei käsitellä sitäkään sen tarkemmin tässä. Ja sitten tämä perheen nuorempi lapsi, hän on nyt 7 viikon ikäinen ja lähtiessä 4 kuukauden ikäinen. Ja hän on saanut BCG-rokotuksen vastasyntyneenä, kun neuvolassa on kysytty äidiltä, että oletteko lähdössä lähiaikoina käymään Taimaassa. Ja se on käynyt ilmi, että tällainen suunnitelma on. Ja sitten siinä haastattelussa tulee ilmi, että perhe on lähdössä äidin, katsotaan ensin, mitä matkailijan terveysoppaan maaluettelo sanoo. Eli taas nyt siellä keltakuumesta sanotaan, että maassa ei esiinny keltakuumetta. Malariariski vaihtelee suuresti alueittain, mutta on yleensä pieni. Sitten jos katsotaan niitä rokotuksia, niin siellä on nyt tietysti nämä kaikille suositeltavat, jotka me ollaan jo käsiteltykin. Sitten on nämä riskinarvion perusteella harkittavat. Ja sitä ainakin varsin tämä Japanin aivotulehdus on semmoinen, mistä usein kysytään myös, että kuinka, missä tilanteissa sitä tarvitaan. Ja sitten jos katsotaan vielä, että mitä muuta siinä tulisi niin kuin kartoittaa, niin mikä se on se tarkka kohde, onko se maaseutua vai minkälaiset olosuhteet, esimerkiksi jos lähdetään miettimään tätä Japanin aivotulehdusrokotuksen tarvetta, kuinka pitkäksi aikaa he on menossa sinne. Sitten hepatiitti A- ja B-rokotukset mietitään ainakin tämän 3-vuotiaan kohdalla. Todennäköisesti äiti taas on varmaan ainakin sairastanut hepatiitti A. Sitten tämä nuorempi lapsi, hänhän on nyt vasta niin kuin
nyt vasta 7 viikkoa, ja meidän rokotusohjelmassa periaatteessa rokotukset alkaa vasta 3 kuukauden ikäisenä, ja sitten kuitenkin on lähdössä jo silloin, kun tämä nuorempi lapsi on 4 kuukautta. Tämän 3-vuotiaan kohdalla sitten kannattaa tarkistaa, että onko sen saanut sen BCG-rokotuksen, niin jos ei, niin sitten tehdään, missä tehdään ne manttuut ja testataan, tai sitten se ikratesti ja annetaan rokotukset, että se täytyy selvittää sitten neuvolan kautta. Ja sitten onko se malaria-aluetta, ja sitten jos on, niin sitten mikä estolääkitys, ja samoin, että annetaanko sitä Japanin aivotulehdusrokotetta, ja jos niin kenelle. Kuinka kauas ne aikoo olla siellä nyt? Oliko se nyt noin kuukauden, mutta sekä ihan varma. Onko paluulippuja ostettu? No sitä mä en ole tajunnut kysyä. Okei, koska useinhan on sitten niin, että äiti ja lapset saattaa jäädä sinne pitemmäksi aikaa, että isän täytyy tulla takaisin kotosuomeen tekemään töitä. Ja silloin tietysti se tilanne on vähän erilainen siitä, että mietitään, että onko se vaan tämä kuukauden sukulaisuusvisiitti vai onko se pitempi aika. Koska sitten kun ollaan pitempään, niin sitten voidaan miettiä, että hoidetaanko me tätä lasta niin kuin, tai lapsia niin kuin taimaalaisia lapsia vai hoidetaanko me näitä lapsia niin kuin suomalaisia lapsia. Että tämä maailma on pienentymässä ja silloin ihan hyvä guidance on myöskin se, että mitä Taimaassa sikäläisille lapsille annetaan. Sähän olet rakentanut hirveän kivasti sinne matkailijan terveysoppaaseen sen linkin, mistä pääsee WHO-sivuille ja näkee Taimaan rokotusohjelman. Ja tässä näette sen, että siellä annetaan BCG syntymässä ja sitten hepatiitti B syntymässä ja 1 kuukauden ikäisenä, jos on riskilapsi, ja sitten annetaan poliorokotetta OPV-rokotteena eli suun kautta, ja sitten rotaa annetaan 2 annosta 2 ja 4 kuukauden ikäisenä, ja sitten annetaan näitä jäykkäkoostus, kurkkumätä, kokosoluhinkuyskä, hepatiitti B-komborokotetta 2, 4 ja 6 kuukauden iässä. Ja riskiryhmiin kuuluville lapsille annetaan influenssaa ja MPRA annetaan siellä 9 kuukauden ja 7 vuoden iässä. Ja sitten Japanin aivotulehdusrokotetta annetaan 8 pilottialueessa, elävä heikennetty Japanin enkefaliittirokote, 1,5 vuoden iässä 2 annosta ja sitten 2,5 vuoden iässä tehosteannos. Eli voidaan sitten miettiä sitä, että kummalla tavalla mennään, että haluuks perheet mennään tämän Suomen ohjelman mukaisesti, joka on tuossa, ja sitä voidaan aikaistaa sillä tavalla, että lapselle aloitetaan rotat, ja siinä samassa kohdassa sit annetaan myöskin nämä yhdistelmärokotteet, ja sitten siirrytäänkö me tähän taimaalaiseen ohjelmaan, vai noudatetaanko suomalaista ohjelmaa, tuleeko se takaisin, että pysytään suomalaisessa ohjelmassa. Nämä on semmoisia, jotka vaatii sitten mietintää, ja myöskin sit se, että onko he oikeutettu, onko heillä kaksoiskansalaisuus, onko se oikeutettu ja saamaan Taimaan rokotusohjelman rokotteita, vai joutuisi ne siellä menee privaattiin, ja sitten maksamaan niistä ehkä enemmän tai toisaalta vähemmän. Voi olla järkevämpää, että ei annetakaan Japanin enkefaliittirokotetta täällä Suomessa, vaan otetaan sitä paikallista elävää heikennettyä rokotetta, joita yhdellä annoksella jo itse asiassa niin saadaan ehkä vastaavanlainen suoja kuin meillä 2 annoksella. Nämä on semmoisia taas perheen kanssa mietittäviä asioita. Kunhan tehdään päätös ja tiedetään, mitä tehdään, niin sitten mennään sitä eteenpäin. Mutta eikö niin, että kuitenkin hyvä olisi, että oli nyt mikä aikataulu noista tahansa, niin kuitenkin olisi hyvä olla ainakin 2 viitosrokotusta tällä pienemmälläkin otettuna ennen kuin he lähtevät sinne. Ilman muuta, 2. Että yhdellä en uskaltaisi lähteä. Että silloin tehdään niin, että aikaistetaan sitä lasta aloittamaan 2 kuukauden. Ja tässä mä sanoisin, että noudatetaan tätä Taimaan sarjaa, että mennään 2, 4, 6. Toki, jos on kauhea kiire, niin voidaan mennä jopa 2 ja 3,5, että just vähän ennen sitä lähtöä, kun lapsi on täyttänyt 4 kuukautta, niin annetaan ne toinen annos. Mutta että tässä on taas kysymys siitä, että mitä ehditään tekemään. Sitten oli se kysymys siitä hepatiitti B:stä ja A:sta. Tämä 3-vuotias varmasti, niin sille olisi hyvä katsoa, että se saa A- ja B-suojat, ja tässä just, jos on kuukausi siihen lähtöön, niin just ehditään antaa 2 annosta, ja sitten 3. tulisi, kun tullaan takaisin. Tälle pienelle lapselle, niin kysymys nyt sitten on, että kun äiti todennäköisesti ei ollut hepatiitti B-kantaja, vai olitteko te katsonut sen? Ei muistanut katsoa ollenkaan koko asiaa. Niin,
Okei, eli tässäkin taas, että me ei tiedetä, että olisiko tämä riskilapsi, joka joka tapauksessa olisi tarvinnut hepatiitti B-rokotukset syntymässään, on itse asiassa käynyt ilmi, että aina ei välttämättä se, että vaikka on skriinattu äiti, niin sitten ei olekaan se tieto mennyt neuvolaan, että hän olisi ehkä ollutkin oikeutettu saamaan se hepatiitti B täällä Suomessa valtion piikkiin. Mutta nämä on sitten taas mietittäviä asioita, että toki Thaimaa on korkean hepatiitti B-ilmaantuvuuden aluetta ja B-suoja olisi hyvin tärkeä saada. Mitä pienempi lapsi on, niin sitä suurempi on riski saada sitten krooninen kantajuus, jos altistuu pienen. Mitäs muita kysymyksiä sulla oli siellä? Just tämä minimiannokset, minimiaika rokoteannosten välillä, että miten voidaan mennä. Tämä on se meidän guidance, että 2 kuukauden kapeimpiin väleihin ei mielellään mennä, ja että tällä saataisiin paras mahdollinen immunologinen vaste. Mut joskus on niin, että 2 kuukautta tulkitaan, että se on 1 kuukausi ja 20 päivää, ja jos se vaihtoehto on, että se toinen annos jää kokonaan antamatta. Tai sitten niin, että sitä jatketaan siellä Thaimaassa. Mutta se täytyy keskustella, että onko se mahdollista. Ja sitten Japanin aivotulehduksen kohdalla näette, täällä on tämä riskialue, koko Kaakkois-Aasia. Riski paikallisille on huomattavasti suurempi kuin eurooppalaisille matkailijoille. Tämä on sveitsiläinen tutkimus, missä katsottiin, että se riski on noin 1/7 miljoonaa tämmöistä 2 viikon pituista matkaa tekevää matkailijaa. Mutta tietysti riski kasvaa koko ajan funktiona, että mitä enemmän, jos olet maaseudulla riisipeltojen ääressä, missä on sikoja, missä tämä Japanin aivotulehduksen kierto on huomattavasti suurempi kuin jossain kaupungeissa, niin silloin riski näkyy niin kuin tuosta, että lähennytään paikallista riskiä, ja se on hyvä keskustella heidän kanssaan, että kuinka suuri se riski heille on. Meillä on Suomessa käytössä vain tämä yksi preparaatti, se on lisensoitu 2 kuukauden iästä ylöspäin. Alle 3-vuotiaille annetaan puolikas annosta, 3 vuotta täyttäneille koko annos, ja perussuoja on 2 annosta päivinä 0 ja 28 tässä, kun on se noin kuukausin, sen ehtisi kyllä antaa. Ja tehosteista tulee tietoa koko ajan lisää, että toinen tehoste annetaan sitten 6 vuoden kuluttua edellisesti, mahdollisesti myöhemmin. Ja sitten kannattaa muistaa nämä, että ei se ole vain se malaria ja Japanin aivotulehdus, vaan siellä on dengeä ja chikungunyaa ja mahdollisesti zikaakin, että hyönteissuojaus on tosi tärkeää, varsinkin kun ollaan sitten pitkiä aikoja. Mä olisin vielä sen verran, nyt tässä tuli tämä malaria-asia, mutta mä olisin kysynyt, mikä sun mielestä on niin kuin nyt noista 3 hyttysten välityksellä tarttuvasta taudista, mihin olisi suurin riski, jos mietitään malaria, denge ja Japanin aivotulehdus, ja just ollaan Aasiassa? Siis jos katsoo tätä malarian riskiä eri maissa, tämä on suhteutettuna, että jos ajattelee Itä-Aasiassa, se riski on 5 suhteessa Länsi- ja Keski-Afrikkaan, se on yli 300, että riski on hirveän pieni, se on olemassa, ja tässä niin uskoisin, että tämänhetkisessä tilanteessa dengekuume ja chikungunya on paljon suurempia riskiä, ja Japanin aivotulehdus kuin toi malaria. Mutta kaikkia näitähän pystyy hyönteissuojauksella ehkäisemään. Ja malarian suhteen niin se on hyvin paikallista, niin kuin näkyy taas tästä Fit for Travelin kartasta, että se on täällä raja-alueilla. Ja siellä me tiedetään, että on myöskin sitten meflokiiniresistenssiä, eli sinne ei suositella meflokiinia, vaan noita muita lääkkeitä. Tämä täytyy sitten myös katsoa läpi, että mikä se reititys on, että missä tullaan olemaan. Ja jos ajattelet, että siinä on se lapsi, ja jos sille päädyttäisiin antamaan se malariastolääkitys, niin mitä sitten, kun meflokiini ei käy, jää malarone ja doksisykliini? Doksisykliini ei myöskään käy. Niin. Eli silloin sulla on malarone pelkästään, ja useimmiten matalan riskin alueelle, niin tärkeintä on se hyönteissuojaus joka tapauksessa. Mutta siis lääkkeitä on pienillekin, atovakoni prokuanille. Niin itse asiassa mä sanoin nyt, että se oli vain yksi valmis, sehän on rumpapori ja sitten se ratiofarmin atovakoni prokuanille, että ne on ne kaikki vaihtoehdot käy. Mutta mä näen, että Hanna on tuossa noin, ja meillä on seuraava potilas tulossa jo, ja me vaan seistään tässä. Mutta on muitakin asioita, mitä pitäisi ehtiä keskustelemaan. Rabiesriski, näette punainen kartta, melkein koko maailmaa rabiesriskin aluetta. Ja taas mietitään, että mitä se rabiesrokote maksaa, 84 € annos. Ja kun lähdetään, niin pitäisi 3 annosta ehtiä antamaan, että tiukkaa tekee. Mutta täällä on muistilistaa maa-aluettelon tueksi.
Sitten mietitte myöskin, muistutatte, että mitä lääkkeitä ja rokotteita voi ostaa paikan päältä, ja kun apteekit näyttää tältä, niin mistä te tiedätte laadut. Raportteja on siitä, että kun mennään ostetaan paikallista lääkettä, niin itse asiassa voidaan päätyä ojasta allikkoon. Tässä ostettiin mieskuntoa lisääviä lääkkeitä ja saatiinkin diabeteslääkkeitä ja mukana oli kuolemia. Vaikka maailma on globaali, niin silti täytyy olla laatutietoinen. Mutta lähdemateriaalia voitte lukea tuolta. Eevalle saa soittaa. Että saa lisäneuvoja, mutta tämä on ihan oma alueensa, tämä matkalääketiede, ja erityispätevyyshän on myöskin tekeillä Suomessa, ainakin lääkäreille, hoitajille, en tiedä, missä vaiheessa on suunnitelma. Ei ole varmaan suunnitelmissa, mutta meitä on tosiaan, ei pelkästään mä ole, joka vastaa, että meillä on matkailuterveysneuvonta ainakin toistaiseksi vielä THL:ssä, ja siellä on Pirjo Turtiainen, toinen terveydenhoitaja, joka istuu tuolla takarivissä, niin me vuoroviikoin vastataan siihen puhelimeen. Kiitoksia oikein paljon. Jos on joku tosi polttava kysymys, niin vielä annan hetken Tealle. Tuolta tulee. Näistä rokotusohjelman rokotteista. Tämä on eilen eteeni tullut keisi itse asiassa. Siis kun perhe on lähdössä Gambiaan, mistä lapsen isä on kotoisin, heti sen jälkeen, kun lapsi on täyttänyt 9 kuukautta, onnekseni lähtevät vasta sitten, niin mä ehdin sen keltakuumeen kieli ohjeistaan. Mutta antaisitteko te kolmannen yhdistelmärokotteen? Siis ton, missä tulee tetanukset, difteriat, kun hän on saanut siis sen 3-kuisen ja 5-kuisen ja on nyt 9 kuukautta. Antaisitteko te aikaistetusti sen 1-vuotiaan rokotuksen? No mä suosittelisin sitä kyllä. No niin, minäkin antaisin. Se olisi epiohjelman mukaista, että ennen vuoden ikäni saadaan 3 annosta, koska infektiopaine on ihan toisenlainen siellä kuin meillä. No niin, kiitoksia oikein paljon, ja sitten Tea pääsee jatkamaan tänne.